Hyvää iltaa jälleen kerran Masterchefin keittiössä. Tässä on lihapulloja. Lihapulloja lähdetään tekemään meidän kananmunaa. Yhdellä käillä Masterchefissä, niin emme käytä kahta kättä, koska me olemme ammattilaisia. Sitten sipulia kunnolla sinne, noin. Vehnäjauhoja laitetaan kaksi ja kolme ruokalusikallista. Ja sitten maustetta laitetaan sinne, niin tuosta pippurisekootusta. Ihan reikut, jos on makua tulla. Sitten laitan itse niitä chiliä, jauhetta ja valkosipulijauhetta. Sitten kun leivotan pullia, niin jokaisen pullon sisään laitetaan vähän tuosta niin viola valkosipuli tuorejuusta. Sinne sekkaan ja sitten pyöritellään se pallokassa. Semmoset pullat on pyöräytelty ja nyt ne lähdetään paistamaan ja paistetaan paistinpannulla voin kanssa. Siellä ne lihapullat nyt paistuu ja Masterchefissä tämä tuoksu on nyt niin aivan mahtava. Ja siinä meillä on nyt valmiit lihapullat ja tuoksu on aivan taivaallinen täällä Masterchef-keittiössä. Olemme Masterchefissä tulleet nyt maisteluvaiheeseen ja siellähän meillä on lihapullat, itse tehdyt lihapullat, sitten on perunamuussi ja lopuksi otamme täältä kermakastiketta päälle. Katsokaa tätä Masterchefin. Näin, täällä Masterchefissa laitamme kermakastiketta sinne. No niin, ja sitten seuraava tuttu maisteluvaihe. Tuosta lihapullaa vähän ja muusia sekaan. Ai. Kyllä nyt Masterchefissä lähti taas makuunautinnot liitoksista. Ai, mitä on. Oh. Oi, tuolta tuli nyt. Lihapullissa maistuu hyvin maasti, sitten täällä on tämä välissä tämä tuore juusto, valkosipuli. Erittäin hyvin maistetut lihapullat ja sopii kermakastikkeen kanssa kuin nyrkki silmään. On. Ei mitään. Masterchefistä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.